Moikka ja tervetuloa tälle videolle seuraamaan, että minkälainen on hyvä oppimistehtävä. Ja tällä videolla me käsitellään, että tarkastellaan erästä oppimistehtävää ja siitä laaditaan sitten selkosuomi-versiota. Ja mun nimi on Anna-Maja Tapojärvi ja työskentelen markkinoinnin opettajana Lapin ammattikorkeakoulussa. Ja tämä oppimistehtävä liittyy erääseen digiosaajasta yrittäjyyteen täydennyskoulutukseen, missä on sellainen opintojakso kuin tulevaisuuden digitaidot ja siinä on sitten laadittuna itsenäisesti suoritettava tehtävä. Ja ole hyvä, Hanna, esittele vain itsesi. Kiitos. Mun nimi on Hanna Männikkölahti ja mä oon suomen kielen opettaja ja selkomukauttaja. Mä asun Jyväskylässä ja täältä käsin opetan sitten suomen kieltä ulkomaalaisille yksityisopettajana ja sitten lisäksi lähinnä selkomukautan kirjallisuutta, mutta tarvittaessa aina silloin tällöin myös pieniä asiatekstejä. Ja tänään mä käsittelen tätä tehtävänantoa ja sitä, kuinka tehtävänannoista saisi mahdollisimman selkeitä niin, että kaikkien aikaa säästyisi ja lukijat ymmärtäisi ne toivottavasti jo ensimmäisellä lukemalla. Lähtökohta on tässä, eli mä sain pari viikkoa sitten tarkasteltavaksi tämän alkuperäisen tehtävänannon ja mä luin sen muutaman kerran ja luulen, että ymmärsin, mitä opiskelijoiden täytyy tehdä. Ja tässä oli mun mielestä tosi hyviä juttuja, että tässä oli hienosti selkeästi esitelty tämä tehtävän tausta. Ja sitten tästä näkyy selvästi, että on kaksi eri tehtävää, eli tämä digitalisointimahdollisuuksien kartoittaminen ja sitten yrityksen digitalisoinnin suunnittelu. Mutta mä lähdin sitten siinä mun selkomukautuksessa tai selkeyttämisessä tietysti siitä, että kieli olisi mahdollisimman selkeää, mutta myös siitä, että asiat olisi listattu mahdollisimman yksinkertaisesti, että se lukija ei joudu lukemaan tätä tekstiä edestakaisin. Ja yksi semmoinen iso muutos, minkä mä tein, oli esimerkiksi se, että kun tässä alkuperäisessä tekstissä on näin, että on tehtävänanto, ja sitten täällä lopussa on tämmöinen palautusten sisältöosio, missä on annettu sitten ohjeita siihen, että kuinka monta sivua minkäkin kohdan pitäisi olla, niin mä oon siinä selkomukautuksessa nostanut tai yhdistänyt nämä palautuksen sisältöohjeet tuohon tehtävänanto-ohjeeseen. Et se on ehkä se niinku isoin ulkoasullinen juttu, minkä mä oon tehnyt. Mutta joo, ihan ensin mä oon lyhentänyt paljon, eli selkeyttäminen on tosi paljon lyhentämistä. Eli mä oon tähän koonnut lyhentämistä ja listojen tekemistä. Eli mä oon koonnut tähän pienen listan siitä, mitä on opintojakson tavoitteet ja mikä on tekstin ulkoasu. Eli mä oon nostanut sen ne ulkoasun perusasiat tähän alkuun jo ihan vain sen takia, että kukaan ei tekisi turhaa työtä tai tavallaan kirjoittaisi vahingossa liian isolla fontilla ja sitten luullut, että on valmis, mutta ei olekaan. Eli nämä perusasiat tähän alkuun. Ja se, mikä on vaikeaa, on nämä pitkät sanat, nämä sana digitalisointimahdollisuuksia. Jos ajattelet, että tämä olisi vaikka englanniksi tai ruotsiksi tai millä tahansa vieraalla kielellä, mitä osaat, tuommoinen yli 20-merkkinen sanahirviö, niin eihän se varsinaisesti houkuttele lukemaan. Mutta toisaalta tämä on semmoinen sana, että ei sitä nyt oikein voi lyhentää. Mutta yksi semmoinen pääperiaate selkeässä kirjoittamisessa on se, että pyritään valitsemaan lyhyin mahdollinen sana. Mutta että tässä aihepiirissä tätä digitalisointimahdollisuussana on vähän vaikea välttää. Kyllä. Paitsi tässä seuraavassa tehtävässä mä oon heti yrittänyt sitten vähän lyhentää, eli mä oon nimennyt tämän tehtävän uudestaan, eli se on yrityksen digitalisointimahdollisuudet. Ja tästä näkyy nyt se, että mä oon nostanut tänne nämä tekstin pituudet, eli jokaisen tehtävän osan jälkeen lukee, että mikä se pituus suurin on. Ja mä oon nimennyt tähän vielä laittanut alaotsikon tehtävän osa. Sitten mä tiedän, että käytetään case-yrityssanaa tai case-termiä, englanninkielistä sanaa,
Mutta mä oon sitten laittanut tänne tän näin, että valitse tapausyritys ja englanniksi case. Et mä tietysti suomen opettajana yritän aina käyttää vain suomenkielisiä sanoja ja välttää englanninkielisiä termejä, mutta on myös tosi hyvä sitten tuoda esille se oikean ammatin kieli, että käytännössä varmaan se case tulee olemaan käytössä paljon. Eli tässä mulla on nyt molemmat. Suomeksi tapausyritys ja sitten englanniksi case. Sitten semmoinen asia, mikä tulee noilla dioilla ja ainakin nuorempien opiskelijoiden ja vastahankoisempien opiskelijoiden kanssa on tottunut siihen, että onko pakko ja mikä on pakko ja mikä on vain vapaaehtoista tai opettajan ehdotus, niin on tosi tärkeää, että niin kuin siinä tehtävän annossa käy ilmi, että mikä on, mihinkä pitää vastata ja mitä voisi tehdä lisäksi. Niin tästä ehkä toivottavasti käy ilmi, että tässä voit esimerkiksi haastatella työntekijöitä ja voit myös käyttää esimerkkinä omaa liiketoimintaideaa, eli tavallaan se, että sitä tehtävän annosta voi helposti ymmärtää, että mikä on vain ehdotus ja mikä on sitten se, mitä pitää oikeasti tehdä. Niin kuin tässä on tällä napakan suoralla käskymuodolla vastaa seuraaviin kysymyksiin, eli näihin 2 kysymykseen pitää vastata, mutta se, miten siihen vastaukseen päätyy, on sitten niin kuin omavalintaista. Niin täällä alkuperäisessä on, että perehdy yritykseen, ja mulla lukee täällä, että mä oon laittanut otsikoksi digitalisointikokonaisuudet. Aivan, mä poimin muuten nämä otsikoiden nimet sitten siitä, että siinä vaiheessa, kun mä yhdistin näitä palautuksen sisältöosiota, niin täällä oli sitten vähän eri nimiset otsikot. Mutta sillä ei ole nyt väliä, koska mä oon tässä selkomukautuksessa joka tapauksessa yhdistänyt sen tehtävän annon ja sitten sen pituusvaatimukset, niin ne on saman otsikon alla joka tapauksessa. Mutta nyt jos näitä vertailee rinnakkain, niin näissä on vähän eri otsikot. Mutta paljon listoja, toivottavasti selkeitä listoja, ja sitten tavallaan mä tykkään myös käyttää tehtävänannoista, jos opiskelet vaikka tulostaan, en tiedä tulostaako nykyään enää kukaan mitään, mutta mä tykkään käyttää niitä sellaisia laatikoita, mihin voi sitten laittaa rastiruutuun, kun on tehnyt sen jonkun tehtävän, mutta voi myös käyttää numeroita tai sitten näitä palluroita. Tämä toinen tehtävä oli sitten yrityksen digitalisoinnin suunnittelu. Niin tässä mä oon tehnyt samaa asiaa, eli laittanut nämä sivumäärät näiden otsikoiden perään. Ja sitten ihan tällaisella asettelulla, eli tämä teksti, mikä on tässä tällaisessa niin kuin pötkömallissa, niin mä oon sitten ottanut sen listalle kysymyksiksi, jolloin se on toivottavasti jotenkin helpommin hahmotettavissa olevampi. Ja sitten opiskelija huomaa, että okei, siinä on vain 3 kysymystä, mihin pitää vastata, ei ole niin rankkaa. Joo, kyllä tuossa niin itsekin heti kun silmällä katsoo, niin kyllähän se on niin helpommin luettavissa tuo, että se on tuommoisessa listamuodossa. Ja ehkä sekin sitten auttaa siihen tavallaan, että joskus itse huomaa, kun joku tehtävä, että opiskelija on saattanut unohtaa jonkun kohdan, että tavallaan kun on näin selkeästi listattuna, niin helppo sitten jossakin vaiheessa käydä sellainen tarkistuskin, että okei, näihin asioihin mä oon niin kuin vastannut tässä tehtävässä. Mä tekisin sellaisen jutun, että ennen kuin opiskelija edes tarttuu tähän tehtävään, mä poimisin täältä muutaman termin ja kokoaisin ne ihan erilliselle listalle ja vaikka käsittelisin luokkahuoneessa etukäteen yhdessä, että ennen kuin teet yhtään mitään, niin varmista, että osaat nämä sanat. Ja poimisin esimerkiksi tämän toiminnalliset tavoitteet, tulokselliset tavoitteet ja myöskin kaikki lyhenteet, niin kuin se Business Model Canvas, oliko se BMC ja SMART-menetelmä. Eli tavallaan koottaisiin semmoinen pieni ammattisanasto ja varmistettaisiin, että kaikki ymmärtää, mistä on kyse, ettei ne ole sitten tässä tehtävänannossa ettei vasta tehtävänannon kohdalla huomata, että en mä olekaan ihan varma näistä lyhenteistä tai termeistä. Ja nyt mä voisin vielä näyttää, ennen kuin mä menen niihin dioihin, niin tämä oli se alkuperäinen tehtävänanto ja sitten mun selkeämpi versio näyttää tältä. Eli näillä tekstinkäsittelyohjelmilla saa valmiiksi niin kuin valittua erikokoisia otsikoita, niin se kannattaa miettiä tarkasti se hierarkia, että minkä kokoisia ne otsikot on ja
ja väliotsikot. Mutta tässä on tosiaan ensin nämä opintojakson tavoitteet. Tähän mä vielä lisäisin sellaisen kohdan, missä olisi niin kuin vaikka sen kurssin koodi ja opintopistemäärä ja tällaiset asiat. Ja myöskin lisäisin tähän alkuun opettajan tiedot, mutta mä puhun kohta niistä vielä enemmän. Ja tämä ensimmäinen tehtävä näyttää mun versiossa tältä. Mä olen tummentanut nämä tehtävän osat. Mä en muuten tainnut kirjoittaa tehtävän osat, mutta joka tapauksessa tummentanut ne tehtävän osat ja laittanut tämän sivumäärän. Ja toivon, että se näyttää houkuttelevalta. Ja sitten lisäksi tämä toinen tehtävä on samalla tavalla, että vieläkin enemmän mä haluaisin vain laittaa nämä kaikki samalle sivulle, tai yhdelle sivulle, mutta vieläkin enemmän voisi laittaa tällaista ilmavuutta, niin sitä on jotenkin kevyempi lukea. Ja myöskin siihen voi tehdä omia muistiinpanoja, jos joku sen paperille tulostaa. Ihan totta. Ja näyttää tosiaan selkeältä tavallaan, että on noita niin kuin fonttikokoja ja otsikoita mietitty. Mitä sanoisit siihen, kun meillä aika monesti sitten se tehtäväanto laitetaan näihin meidän oppimisympäristöihin, eli Moodleen tai tässä meidän täydennyskoulutuksen tapauksessa semmoisen kuin Open Learning, niin tavallaan siellä on semmoinen palautuslaatikko, mihin sitten vain tavallaan kirjoitetaan se tehtäväanto. Se on semmoinen aika pienikin laatikko, mitä pitää sitten scrollata niin kuin alaspäin. Ja toki sielläkin taitaa olla niin kuin jotakin otsikointimahdollisuuksia. Että näkisitkö, että siellä olisi hyvä myöskin niin kuin näitä otsikoita ja fonttikokoja miettiä, vai että pitäisikö sitten olla vielä erikseen vaikka PDF-tiedostona se ohje niin kuin tavallaan siinä liitteenä, siinä palautuslaatikossa mieluummin, että oletko semmoiseen törmännyt, että onko se tavallaan se palautuslaatikko semmoisessa tekstiboksissa hyvä olla tämä koko tehtävänanto vai sitten liitteenä PDF-nä siinä palautuslaatikon yhteydessä? Ei sitä PDF-muodosta varmastikaan haittaakaan ole. Kyllä mä uskon, että monia opiskelijoita auttaa se, että saa niin kuin tulostettua sen konkreettisesti paperille helposti ja että saa tehtyä siihen omia muistiinpanoja käsin. Mä oon itse ainakin sitä sukupolvea, että mä printtaan vielä kaiken ja teen muistiinpanoja käsin. Ja varmasti voi ollakin, että jos on joku tietty oppilaitoksen oppimisalusta, että se ei ole niin joustava, että sinne ei ehkä saa sitä aseteltua niin selkeästi. Ja mä oon itsekin osallistunut aikuiskoulutuksen kurssille, jonka mä sitten omien kiireeni takia jätin kesken, jossa oli aika epäselvät tehtävänannot, mutta ne järjestäjät sanoivat, että no, tämä nyt vaan johtuu tästä systeemistä, että nämä tulee kaikki tästä tämän saman formaatin kautta. Et ilman muuta, jos sitä ei saa sinne oppilaitoksen alustalle selkeästi, niin tekisin kyllä sitten vielä niillä samoilla tiedoilla selkeämmän ja laittaisin PDF-nä opiskelijoille. Tässä on sitten seuraavana 3 diaa siitä, millainen on selkeä oppimistehtävä. Ja diojen aiheet on se, että ensin kerrotaan tehtävän perustiedot ja toivotaan, että se opiskelijan kiinnostus herää ja opiskelija asennoituu siihen tehtävään ja työmäärään ja osaa myös suunnitella omaa ajankäyttöään toivottavasti tehokkaasti. Sitten käydään läpi selkeän kielen periaatteita. Ja niin kuin kaikessa, niin tavoitteena on se, että opiskelija sisältäisi ja oppisi ne asiat tai ymmärtäisi ne asiat ensimmäisellä lukukerralla, eikä niin, että sitä tehtävänantoa täytyy lukea monta kertaa. Ja sitten viimeiseksi puhutaan vielä ulkoasusta ja siitä, minkälaisilla keinoilla sitä ulkonäöstä saa mahdollisimman, tai tekstin ulkonäöstä saa mahdollisimman selkeän. Ja koska sillä on tosi iso merkitys siihen, miten opiskelija suhtautuu siihen. Eli jos se teksti näyttää jo ensivilkaisulta pelottavalta ja liian pitkältä ja liian raskaalta, niin siihen tehtävään ei todennäköisesti tartuta kovin nopeasti. Mä oon miettinyt, että tehtävän perustietoihin kuuluu ensinnäkin se, että mihinkä kokonaisuuteen tai kurssiin se liittyy, mikä sen kurssin koodi on, kuinka monta opintopistettä siitä saa, sitten tehtävän tavoitteet ja palautuspäivämäärä
eli mihinkä mennessä ja mille alustalle tai missä muodossa. Sitten minkälaista palautetta opiskelija saa siitä tehtävästä ja miten se arvioidaan, mikä se arviointiasteikko esimerkiksi on. Ja sitten ainakin mitä mä oon huomannut, niin aika usein puuttuu opettajan yhteystiedot, eli mitenkä siihen opettajaan saa tarvittaessa yhteyttä, koska musta tuntuu, että tosi usein tehtävien palauttaminen venyy, koska on joku pieni ongelma, mihinkä ei ole löytänyt ratkaisua, eikä ole tiennyt, miten opettajaan voi ottaa yhteyttä. Eli miten opiskelija voi pyytää apua siinä tehtävän tekemiseen, niin se on mun mielestä tosi olennainen tieto, jonka laittaisin heti alkuun myöskin. Sitten opettaja voi lisätä vaikka kirjavinkkejä ja muitakin vinkkejä siitä, että millä hakusanoilla, miten voi hakea tietoa, mitä kirjoja ja artikkeleita kannattaa lukea, ellei tietysti ole jotakin pakollisia, mitä pitää käyttää tehtävän tekemisessä, mutta mahdollisimman paljon vinkkejä siitä, että mistä sitä tietoa voi hakea. Ja kaikki tekstin ulkoasuvaatimukset laittaisin heti alkuun, eli fonttikoko, fontti, jos se on merkittävä, riviväli ja kaikki muut marginaalit ja tällaiset, mitkä sitten oppilaitoksissa on vakiintunut. Ja sitten opettaja voisi mun mielestä myös arvioida, että kuinka monta tuntia tehtävän tekemiseen menee. Että opiskelijoilla ei usein ole oikeasti käsitystä siitä, että kuinka työläs joku tehtävä on. Opintopisteet tietysti sanoo jotain, mutta myöskin varmasti arvostaisivat sitä, että opettaja antaa jonkinlaisen arvion siitä, että kuinka iso työ on. Ja aina se, että muista ajatella tehtävänantoa opiskelijan näkökulmasta, siellä on pieni kirjoitusvirhe, eli muista ajatella tehtävänantoa väsyneen, kiireisen opiskelijan näkökulmasta, eli ole mahdollisimman selkeä. Opiskelija ei tiedä sitä aiheesta läheskään niin paljon kuin sinä, niin ajattele sitä aina opiskelijan kannalta. Sitten tehtävänannon kielestä. Eli jos mahdollista, niin käytä lyhyitä, konkreettisia arkipäivän sanoja, mutta kuitenkin lukijaa aliarvioimatta. Että tietysti niitä ammatille tärkeitä sanoja täytyy käyttää siinä tehtävän annossa, koska siinä opitaan myös oman alan sanastoa. Mutta äsken olikin puhetta siitä, että tarvittaessa ehdottomasti kokoaisin ne erikoisemmat sanat johonkin listaan, joko siihen tehtävänannon yhteyteen tai sitten niin, että niitä käsitellään oppitunnilla yhdessä. Ja tässä nyt poimin muutaman termin tuosta teidän tehtävästä, että laittaisin vaikka näin, että varmista, että ymmärrät nämä sanat ennen kuin aloitat tehtävän tekemiseen. Sitten digitointi, digitalisointi, toiminnallinen tavoite, tuloksellinen tavoite. Ja näitä varmaan voisi olla paljon enemmänkin, jos kävisi oikein tarkasti läpi tuon teidän tehtävän. Eli ihan vaan lähdetään liikkeelle sen ammattisanaston kautta. Sitten huolehdi siitä, että käytät täsmällisiä termejä, eli jos käytät jotain vähän vaikeampaa termiä, niin käytä sitä aina sitten samalla tavalla. Ja sitten lyhenteiden kanssa kannattaa olla tarkka, että ei voi olettaa, että kaikki tietää tai muistaa, mitä ammatille tärkeät lyhenteet tarkoittaa, vaan just se, että lyhenteetkin voisi lisätä siihen listaan ja joka tapauksessa selittää ne auki siellä tekstissä. Monissa tehtävänannoissa ja muutenkin suomenkielisissä teksteissä käytetään tosi paljon passiivia, mutta yrittäkää välttää passiivia ja sen sijaan puhutelkaa suoraan opiskelijaa. Eli kirjoita, haastattele, muista, lähetä. Eli tämmöinen suora käskymuoto on tehokas ja usein myös helppo muoto suomen kielessä. Sitten teilläkin oli tosi hyvin jo tehtävänanto jaoteltu moniin osiin, eli sen sijaan, että on yksi pitkä tehtävänanto, niin se oli pilkottu pienempiin osiin. Ja sitten on tärkeää miettiä, kun on ne osat kirjattu ylös, että onko ne järkevässä järjestyksessä vai voisiko joku toinen järjestys olla parempi. Eli miettiä sitä, että mikä järjestys on tehtävän ja opiskelijan kannalta sopivin. Ja tästäkin puhuttiin vähän, että on tosi tärkeää, että opiskelija tietää, mikä on se minimivaatimus, eli mikä on pakollista ja mitkä asiat on sitten sellaisia, että voisit tehdä näin, jos haluat, mutta ei kuulu siihen tehtävän tehtävän
tärkeimpiin asioihin, mutta kuitenkin se, että opiskelija tietää tarkasti, että mikä on pakollista ja mikä sitten ylimääräistä. Ja jos haluaa, niin mun mielestä siitäkin voisi olla opiskelijoille hyötyä, että varsinkin jos ei ole tottunut kirjoittamaan niin kuin asiatekstiä, että siinä tehtävän annon yhteydessä ihan vaikka mallivastaus siitä tehtävän tyylistä, mitä opettaja toivoo saavansa opiskelijoilta. Eli ihan vain niin pieni pätkä opettajan kirjoittamaa tekstiä, josta näkyy selvästi se tyyli. Ja sitten jos annat sana- tai sivumäärän, niin kerro se jo siinä tehtävän annon yhteydessä, että se ei mitenkään yllätä sen tehtävän lopuksi. No maahanmuuttajataustaisten opiskelijoiden kanssa, että jos heidän niin kuin arkipäivän suomen kielen taito on sujuvaa, mutta sitten saattaa olla, että heillä on isoja aukkoja tällaisessa niin kuin abstraktimmassa kielessä, niin sitten jos tehtävän annossa on paljon tällaisia niin kuin erittele, pohdi, pohdiskele, tutki, tämän tyyppistä sanastoa, mikä ei välttämättä arkipuheessa kovin yleistä, niin sitten se voi vaikeuttaa sen tehtävän ymmärtämistä. Että sekin kannattaa ottaa huomioon, että minkälaisia sanoja nostaa esille sitä tehtävän annosta siinä varmistumisvaiheessa, että kun käydään läpi, että osaathan nämä sanat. Kyllä. Ja sitten vielä tästä ulkoasusta se, että asettele teksti selkeästi ja ilmavasti, eli jos se on mahdollista, ja niin kuin puhuttiinkin, että voisi olla hyvä idea tehdä vielä PDF-ksi sitten se ihan oman näköinen tehtävänanto, jos ei se siellä koulun alustalla ole mahdollista asetella omalla tavalla. Eli ilmavuutta siihen tekstiin ja myöskin se, että sitten on mahdollista tehdä omia muistiinpanoja, jos joku sen tulostaa. Sitten kaikki otsikot. Yksi selkokirjoittamisen ohjeista on, että otsikoiden pitäisi olla lausemuotoisia, eli jotta niin kuin ne otsikotkin kertoo jo mahdollisimman paljon. Eli se on yksi asia, mitä voisi ajatella, että voisiko ne otsikot olla lausemuotoisia, ja joka tapauksessa niin, että ne otsikot olisivat mahdollisimman selkeitä. Ja sitten se, että sitten teksti keventyy hurjasti, kun siellä on listoja, mutta sitten myöskin niiden listojen kohdat pitäisi olla selkeitä ja tavallaan noudattaa sellaista loogista hierarkiaa, että milloin on palluroita ja milloin on viivoja ja milloin on numeroita ja jotakin muita. Että tavallaan noudattaa siinäkin sellaista selkeyttä niissä listoista. Ja jos kuvista on apua, niin sitten niitäkin voi lisätä, mutta vain jos tosiaan auttaa eikä hämmennä. Ja sitten se, että pyri siihen, että lukija oikeasti löytää tarvitsemansa tiedon helposti, eli mitä tärkeämpi tieto, niin sitä ylemmäs sitä tekstiä, ja niin, että samaan aiheeseen liittyvät tiedot samaan kohtaan. Että just tämä liittyy siihen, että mä äsken yhdistin ne tekstin pituusvaatimukset sinne tehtävän annon yhteyteen. Niin, tässäpä ne oli. Tavoitteena helposti ja nopeasti tehty tehtävä ja myöskin onnellinen opettaja, joka saa hyviä vastauksia ja saa ne tehtävät oikein ajoissa takaisin opiskelijoilta. Selkokeskuksen sivujen tässä oikealla puolella on selkokielen määritelmä ja erityisesti selkoteksti. Ja täällä on älyttömän yksityiskohtaisia ohjeita, perusasioita selkeästä kirjoittamisesta. Niin just joo, tuo on kyllä hyvä tietää, niin saa tuoltakin apuja ja vinkkejä sitten. Termiasia vielä, että kun puhutaan selkokielestä, niin se on niin kuin selkokeskuksen standardien mukaista ja hyväksyttyä kieltä, eli tiettyjen kriteerien mukaista selkokieltä. Mutta sitten niin kuin tässä meidänkin tapauksessa ja niin kuin arkielämässä ehkä yleensäkin se parempi termi on selkeä kieli. Eli selkeä kieli on vaan niin kuin monella eri tavalla selkeää yleiskieltä, mutta kun puhutaan selkokielestä, niin se on sitten se selkokeskuksen kriteerien mukainen kielimuoto. Okei, hei kiitos, että olit mukana meidän videolla kuuntelemassa, miten laaditaan hyvä ja selkeä oppimistehtävä. Ja itse sain tästä ainakin koppia ja oppia paljonkin, että millä keinoin saa sitten opiskelijoille paljon selkeämmän tehtävän. Ja toivottavasti sekin siellä kuuntelijana olet näitä vinkkejä saanut. Kiitos Hanna että
selkeytit meidän oppimistehtävän, niin nyt on ilo se opiskelijoille sitten laittaa tehtäväksi. Kiitos munkin puolesta, ja mä laitan vielä nuo liitteet sellaiseen muotoon, että voitte niihin tutustua rauhassa omalla ajalla, ja lisään tuohon diaesitykseen vielä muutaman hyvän linkin Selkokeskuksen sivuille, niin sieltä saa sitten lisätietoa, jos on selkoasioille enemmän tarvetta. Kiitoksia, moi moi! Kiitos, moi!